Nyt työpäästä vielä muun. Kokeillaan nyt ihan, jos olisi sattunut menee oikein, että plussa plussa ja miinuksia. Niin. Ei mun vittu pitää se tänne laittaa. Musta tuntuu, että tästä voi tulla aika hyvääkin juttu. Mutta ei sitä koskaan tiedä. Kun piti laittaa näin pientä johtoa, saatana. Toisaalta senhän saa tohon kyllä käärittyä. Täällä on sitä. Noin. Luu kiinni. Pikkusen pitäis tuosta veijätä. Joo. Hyvä. Kato meni kiinni. Pitäisikö tää... Niin no äänessä nyt on kyllä turvasen, ettei paljon paskaakaan. Tuolta päästä. Ei viitis ottaa tällä näin. Puhelimella vielä. Mistä olet laskuun vaan? Nyt perkele, se on taas lähtee. Niin, se, joo, kyllä mä luulen, että on. Tässä on. Siitä ei ole video. Mun täytyy olla, että se nyt vähän lähempänä sitten, kun... No niin. Vittu on sellainen oikein. Ai jumalauta. No näin. Voi sammuttaa varmaan. No joo, voisin se. Yllättävän vähän tekee tuhoa jääkaapissa. Mä otan uudelleen. Eli kyllä meillä on aika vitusti jotain lasin sit. Mitä lasin? No kattoo lasin sit. No on. No voi helvetin pelsi. Tää on tuu.
Joo, no niin. Se olisi vittu kannattanut laittaa tohon. Se on tullut paljon hienompi. Tuossa on kova pohja varmaan tuossa ollut. Hyvin paloo tuohon tässä. Niin paloo, kyllä se lähti ihan näppärästi. Eli tosta haus laittanut, niin olis kyllä tullut vittu pikkusen tällasin. No, nyt sehän meni vasta yksi levy. Mikä se toinen? Se on puolella. Joo. Just do. Ai tämä. Sitten on ottanut vittu helvetisti enemmän tanoin, niin nyt on autossa kaikissa purkaa arvokin. Niin rupeenkin purkaa. Niin on kytkinyt rinnan lomeen. Niin on. Noin on